Musumkal, joo, mikä on se Ilkan-liil? Se, että sä laulat sitä häinniä. Et se, että sä laulat sitä häinillä linja. Et se, että sä laulat biisin. Se on vähän kuin jukeboksi edelleen. Pakko Ilkka nyt olla aika samoin linjoilla. Sä vedit tänään Bratwurst, Souliluos, Bratwurst Britton, Bratwurst Heavyä ja Korpisoturi, Bratwurst Britton. Tällainen biisi kun taivaan lyö tuu. Se pitää vetää niin Bratwurst-asenteella, niin se saa vaikuttaa niin kuin Nürnbergin valtiopäivät sosiaalidemokraattien kakemuilta. Tää oli vaan ihan nastaa. Ihan nasta ei riitä. Helvetti! Hevosia! Terästä! Hevosia! Aja!